tosi monet keskustelut tällä hetkellä myyntitilanteessa alkaa sillä, me ollaan mietitty tähän tällaista applikaatioa. Ja mitä tämä tarkoittaa, on se, että me halutaan applikaatio iPhoneiin tai Android-puhelimeen. Ja teknisesti nämä on tällaisia natiivia applikaatioita. Ja niihin menee aika paljon työtä ja aikaa, kun niitä tehdään. Puhutaan niin kuin kymmenistä tuhansista pienemmässäkin projektissa. Nyt sitten, miten tämä asia tulee todennäköisesti menemään, jos mietitään vaikka 5-10 vuotta, 5 vuotta, otetaan vaan 5 vuotta eteenpäin. Mitä puhelimia meillä on 5 vuoden päästä? Ei mitään hajua. Ehkä Androidi, ehkä Windowsia, ehkä iPhonea. Mutta tämä markkina tulee muuttumaan. Nyt tuntuu vähän hassulta sitten, jos me mietitään, että meillä on 5 vuoden suunnitelma jollekin projektille, ja mietitään, että tällaisia juttuja täällä tulee. Miksi me panostetaan nytten vaikka 100 000 euroa siihen, meillä on tänä ja ensi vuonna iPhone-applikaatio. Mikä ei tule katoamaan, on webbi, eli selainpohjaiset jutut. Ne tulee aina olemaan. Siihen ei vaikuta mikään, mikä puhelinmalli meillä on tai muuta. Se on levinnyt niin laajalle, että se ei tule katoamaan. Meillä on olemassa teknologia, millä me pystytään tällaisia webbipohjaisia palveluja paketoimaan applikaatioiksi, jotta me voidaan käyttää näitä isoja ja mahtavia jakelukanavia, kuten iTunes Store tai Google Play Store. Ja sillä me saadaan pienemmällä kustannuksella luotua applikaatioita, jolla me saadaan ne myös näihin kuluttajajakelupintoihin.